Moi, mä oon Kimmo Brunfeldt, lead developer Futurisella ja juuri nyt teen töitä Keskon kanssa. Mun työpäivät on tosi monipuolisia ja mä tykkään siitä, että me tehdään asiakkaiden kanssa läheisesti yhteistyötä, yleensä niiden tiloissa. Me tehtiin K-ruoka mobiilisovellus ja sen taustajärjestelmät. Siinä mun mielestä hienointa, että se helpottaa niin monen ihmisen arkea. Viimeinen vuosi me ollaan tehty K-ruoka Pro-verkkokauppaa. Se on tämmönen uudenlainen tukkuverkkokauppa, mistä voi tilaa Kespron tuotteita. Sieltä voi tilaa vaikka kebabvartaan kotiin, jos siltä tuntuu.